Näin, kyllä kerrallisesti lähdetään aamukona saamaan aktiivia. Kiitos vaan eräälle henkilölle, kun kaiken nankio. Ei ole kieltä, sen nimeä mainita, mutta sanotaan vähän, että kiitos vaan. Ja no niin, aktiivia. Otte ruoansolakokseen, ei mulla mitään vika siinä ollutkaan, mutta kun sain niin pakko maistaa. En tiedä mikäkään, kun mikäkään sisältää. Tämä kyhden näköinen purkki vaan. Mikä kiekko ei ole missään. Varmasti näissä pitäisi olla kaikki maailman kielot, että tämä sisältää ja niin päin. Tässä ei luo. Tehdäänpäs maistelua. Lusikka. No nyt kuitenkin kuvaamaan. Muuta kautta on purkki. Tuohon pitäis laittaa jotain. Vaikka 3 kiloa. Soku. Tää on todella täyskä hapoita. Vähän sokeria. Ja sitten jos joku syö mysliä, niin tähän sopii just mysliä. Tää on niinku vähän niinku jogurttia. Tässähän on jogurttia, mutta mysliä sekaan. Ja kyllä kerran sama aukana. Minä en näe hapantaa imellä pysty kyllä syömään, että muuten. Se on aika sankintaa. No niin. Maska onko yhtään parempaa? Nyt käsinkä menee alas jo tälleen sinä. Mut kuten sanottuna. Myssili. Näin. Myssili. Siellä on vielä odottava suusposti myssili. Joo. Mä oon mitään ikään pieniä ongelmia. En tiedä kyllä koskeleesti edes. Eihän se kuulosta. Tää on vähän huono purkki tän tavalta. Niinkäs kun lukee Tanina hakee ruoansa, niin miksei se ole aika tavallista valion piimaa. Siinä se on sama juttu. Niin. Ihan sama vaikka tämmönen A+ piime. Yhtä pahaa. Tässä on muskaan. Tää on muskaan on. No niin, eikö se ole myös liisekäs? Se on käyttävää ravitsemista ja kerveellistä. No niin. Nykkäkä voi syödä. Sokeri voisi olla nykkäkkä pois, mutta ei se mikään. Tai mikä sekin 3-5.